Monet asiat toimivat paperilla, mutta vasta nähdessäsi lopputuloksen edessäsi tiedät, toimivatko ne todella. Entä jos voisit ottaa loikan tulevaisuuteen ja nähdä hankkeesi valmiina, ennen kuin suunnitelmat on lyöty lukkoon tai ennen kuin yksikään seinä on pystyssä? Svecon ainutlaatuisen suunnitteluprosessin ansiosta se on mahdollista. Otamme tilojen käyttäjät mukaan suunnitteluun alusta alkaen. Näin toimivimmat ratkaisut löydetään heti. Lopputulos vastaa aidosti käyttäjien tarpeita ja kalliit, pitkälle vietyjen suunnitelmien tai valmistuneen rakennuksen muutostyöt voidaan välttää. Pelkkien kaavakuvien ja pohjapiirrosten sijaan havainnollistamme suunnitelmat kolmiulotteisessa ympäristössä. Pääset tarkastelemaan tiloja varusteltuna ja antamaan palautetta jo varhaisessa suunnitteluvaiheessa. Hankkeen laajuuden ja kustannusten ohjaus luovat merkittäviä säästöjä. Fasilitointimenetelmämme tekevät yhteistyöstä sujuvaa. Huomioimme tila- ja rakennussuunnittelussa toiminnalliset tarpeet. Varhainen hyväksyttäminen, suunnittelun lähtötietojen tuottaminen ja tehokas kommunikointi johtavat toimiviin ja kustannustehokkaisiin tilaratkaisuihin. Stereoskooppinen 3D-ympäristömme tukee myös hankkeen myyntiä ja markkinointia. Se on vaikuttava ja täysin uudenlainen työväline hankkeen realistiseen esittelyyn. Tulevaisuuteen näkeminen on tärkeää, koska rakennettu ympäristö palvelee meitä yli sukupolvien. Parhaan ikkunan siihen tarjoaa Svecon toiminta ja käyttäjälähtöinen suunnitteluprosessi.